Hurdan påverkan har fängelse på människan? Och hurdan påverkan har det om man sitter i ett öppet fängelse, som här i Sveaborg, eller i Sörnäs var det ett slutet fängelse? Idag ska vi försöka få reda just på det. Mohamed Ahmed, som är ett fånge i Sveaborgs fängelse, har gått med på att bli intervjuad och berätta hur det är att vara i ett öppet fängelse och hur det påverkar på ett positivt sätt. Te istutte tällä hetkellä tuomiota Suomenlinnan vankilassa. Miten päädyit vankilaan? No, vääristä valinnoista ja miten nyt voisi sanoa. Vähän tyhmiä joskus tullut tehtyä. Itse asiassa mähän olin aluksi, mä jouduin Sörnäisiin. Se oli hirveä mesta, Sörnäisen vankilaa. Tietenkin sielläkin on mahdollisuus sitten töitä tehdä, mutta kyllä mä sanon, että Suomenlinna on niinku paljon parempi. Että kyllä täällä on niinku paljon vapaampaa olla ja ei ole koko ajan kukaan hengittämässä niskaa. Miten teitä muha valvotaan täällä? No, meillä on tosiaan meillä on pannat jokaisella vasemmassa nilkassa tai siinä ylhäällä ja näillä nukutaan yöllä ja pidetään ihan yötä päivä 24 tuntia päivässä ja sitä ei saa ottaa irti eikä siihen saa koskea. Ja sitten meillä on sen lisäksi tämmöiset isot kapulat taskussa, GPS, joku seurantalaite, että näkee vartijat missä päin maailmaa miehet kulkee. Uskotko sä, että tämä työpaikka auttaa teitä silleen rauhoittumaan ja antamaan teille semmoisen stabiilisen tunteen? No, kyllä se nyt on ihan hyvä, että tekee täälläkin hommia, että ei tarvitse tuolla olla kopin sisällä, että pääsee tekemään jotain, että se aikakin kuluu nopeammin. Kun miettii, että jos sitä vaan istuu tuolla ja makaa, niin siinä saattaa tulla oikeasti ihan hulluksikin. Niin tämä on niin kuin pääsee vähän silleen pois siitä arjesta, tai siis pois tuosta niin kuin vankilaolosuhteesta. 6.40 pitäisi olla täällä työmaalla paiskimassa hommia. Ja sitten niin kuin loppuu työtkin 3.40. Ja sitten on siinä ruokailu, muutama ruokailu välissä. Ja aluksi oli vaikeaa, mutta kyllä tähän tottuu. Kyllä tähän tottuu sitä ajan mukaan. Edellinen elämäntyyli on ollut vähän semmoinen niin kuin vauhdikkaampi ja niin kuin ollut koko ajan niin kuin meininkiä ja näin. Niin on niin kuin pysäyttänyt ja pistänyt miettimään asioita uusiksi ja miettimään, mikä elämässä on oikeasti tärkeää. Tämä on ensimmäinen ja toivottavasti myös viimeinenkin kerta. Että tämä on ollut ihan niin kuin monella tapaa todella opettava tekijä. Ja niin kuin ehkä hyvääkin paikkaa osui, että en onni onnettomuudessa, että tuli niin kuin tässä vaiheessa, että ei ole vielä mitään menetetty, että kaikki on ihan hyviä. Ei ole pitkä tuomiokaan, niin ihan mennään. Tämä on ollut ihan hyvä kokemus. En kanna kauna koskaan. On niin kuin vähän herättänyt niin kuin unesta niin sanotusti, kun on ollut ihan hirveässä rundissa ja hirveässä tuommoisessa pöllössä, niin ei sitä ole huomannut oikein. Et ihan hyvä on ollut. Ja kyllä aion jatkaa niin kuin tätä samaa rataa. Ihan rauhallisissa merkeissä. Että ei tarvitse tänne enää tulla. Ei tätä kellekään haluaisi. On tässä ollut aikaa ajatella tosiaankin niin kuin aikaa ajatella oikeasti, mikä on tärkeää ja mitä haluaa elämältä, niin nyt sitten on korkea aika tavoitella sitten. Ihan täysin. On tää ollut perheellekin tosi vaikeeta tosiaankin, kun on niinku itse täällä. Mut se on vaan vahvistanut meitä niinku entisestään, niinku et ollaan oltu. Ja täällä pääsee onneksi soittamaan niinku koko ajan ja pystyy olemaan yhteydessä. Ja on niinku vahvistanut todellakin.